Ensimmäinen osa, rekisteröityminen ja toiminnallisuudet. DMP-tuuli on verkkotyökalu aineiston hallinnan suunnitteluun. Mene sivulle dmptuuli.fi, josta löydät DMP-tuuli-työkalun. Rekisteröidytään ja kirjaudutaan palveluun. Voit valita sivun kieleksi suomen tai englannin. Valitse kohta Rekisteröidy. Kirjoita kenttiin nimesi ja sähköpostiosoitteesi. Valitse organisaatioksi Metropolia University of Applied Sciences. Keksi itsellesi salasana, hyväksy käyttöehdot ja luo tili. Aloitusnäkymä ja asetukset. Näet etusivulla itse luomasi suunnitelmat, sinulle jaetut suunnitelmat sekä organisaation julkiset suunnitelmat, joiden PDF-versioita voit selata. Kun klikkaat oikealta yläkulmasta nimeäsi, pääset muokkaamaan käyttäjätietojasi. Voit liittää palveluun Orgi-tutkijatunnisteesi. Voit myös liittää tilisi organisaatiosi, jonka jälkeen pääset kirjautumaan palveluun myös Metropolian tunnuksilla hakakirjautumisen kautta. Salasana välilehdellä voit vaihtaa salasanasi. Ilmoitusasetukset välilehdeltä voit valita, saatko ilmoituksia, esimerkiksi kun sinulle jaetaan suunnitelma tai suunnitelmaasi on tullut uusi kommentti. Luodaan aineistonhallintasuunnitelma. Pääset luomaan oman suunnitelman aloitusnäkymästä klikkaamalla Tee suunnitelma-painiketta. Aluksi anna suunnitelmalle otsikko. Jos haluat käyttää Metropolian mallipohjaa, valitse organisaatioksi Metropolia. Älä valitse rahoittajaa, vaan laita raksi ruutuun kohtaan ei rahoittajaa. Huomaa, että Metropolian mallipohja on suomenkielinen. Jos haluat käyttää mieluummin englanninkielistä yleistä DMP-pohjaa, laita rasti kahteen alimpaan valintaruutuun, eli suunnitelmaan ei liity organisaatiota eikä rahoittajaa. DMP-tuulista löytyy myös joitakin rahoittajien omia mallipohjia. Löydät listan rahoittajien pohjista valitsemalla ylhäältä esimerkit ja julkiset suunnitelmapohjat. Rahoittajan mallipohjan saat käyttöösi kirjoittamalla alimpaan kenttään rahoittajan nimen. Jos rahoittajalla on useampia pohjia, valitse alasvetovalikosta oikea. Huomaa, että kaikilla rahoittajilla tai rahoitusohjelmilla ei ole omaa suunnitelmapohjaa. Silloin voit käyttää esimerkiksi Metropolian omaa pohjaa, jos haluat suomenkielisen version, tai sitten yleistä DMP-tuulipohjaa, jos haluat kirjoittaa suunnitelmasi englanniksi. Suunnitelman kirjoittaminen. Kun olet luonut suunnitelmapohjan, ylävalikosta löytyy erilaisia välilehtiä, joihin voit täyttää suunnitelmaan liittyviä tietoja. Kirjoita suunnitelmavälilehdelle, kirjoitat varsinaisen suunnitelmasi. Metropolian aineistonhallintasuunnitelmapohja koostuu 6 osiosta, joista jokaiseen liittyy 1 tai 2 kysymystä. Kysymykset saat näkyviin klikkaamalla plus-merkkiä. Aineistonhallintasuunnitelma syntyy vastaamalla kysymykseen. Oikeassa sivupalkissa on ohje, jossa neuvotaan minkälaisia asioita suunnitelmaan kannattaa kirjoittaa. Ohjeessa voi olla myös linkkejä tarkempiin Metropolian ohjeisiin. Muista myös tallentaa vastauksesi. Kysymyksiä tarkastelemme lähemmin muilla videoilla. Suunnitelman jakaminen. Jaa välilehdeltä voit jakaa suunnitelmasi muille henkilöille sekä määritellä sen julkisuusasteen. Suunnitelman näkyvyyskohdassa voit määritellä, keille suunnitelmasi näkyy. Onko se yksityinen, julkinen eli näkyvissä kaikille DMP-tuulin käyttäjille, vai organisaatiokohtainen eli näkyvissä kaikille organisaation jäsenille. Suosittelemme suunnitelman näkyvyydeksi vähintään organisaatiokohtaista, jolloin muut metropolialaiset näkevät, mitä mielenkiintoista hankkeessasi tehdään. Kun haluat jakaa suunnitelman käyttöoikeuksia tietyille henkilöille, kirjoita sähköpostikenttään henkilön sähköpostiosoite. Voit jakaa muille hankkeessa toimiville esimerkiksi yhtäläiset omistajan oikeudet tai editorin oikeudet, jolloin voitte muokata suunnitelmaa yhdessä. Voit jakaa myös pelkän lukuoikeuden, jolloin suunnitelman pääsee lukemaan ja sitä voi kommentoida, mutta ei muokata. Kaikki, joille olet antanut joitakin oikeuksia suunnitelmaan, voivat kommentoida sitä. Kommentit kirjoitetaan Kirjoita välilehdelle kommenttilaatikkoon.
Suunnitelman lataaminen. Suunnitelman voi ladata omalle koneelle. Valitse Lataa välilehti. Voit valita, missä tiedoston muodossa haluat suunnitelman ladata ja mitä tietoja siinä näkyy. Voit muuttaa myös fonttia, fonttikokoa ja marginaaleja. Kun olet valmis, klikkaa Lataa suunnitelma-painiketta. Tiedosto latautuu koneellesi tai avautuu uudelle välilehdelle, josta voit ladata sen. Näin voit tallentaa ladatun suunnitelman esimerkiksi Dynasty asianhallintajärjestelmään, Halli projektinhallintajärjestelmään tai liitteeksi rahoitushakemukseen. Pyydä palautetta asiantuntijalta. DMP-tuulissa voit pyytää helposti asiantuntijalta palautetta suunnitelmaasi. Menet vain Pyydä palautetta välilehdelle ja klikkaat Pyydä palautetta -painiketta. Tällöin Metropolian data-asiantuntijat saavat pyyntösi ja pääsevät kommentoimaan suunnitelmaa. Kommentointipalvelun tarkoituksena on auttaa sinua ja hankettasi suunnitelman teossa. Voit siis pyytää palautetta matalalla kynnyksellä ja myös keskeneräiseen suunnitelmaan. Palautepyyntöjä ei ole rajoitettu, eli voit pyytää palautetta useita kertoja ja eri vaiheissa hankkeen elinkaarta. Asiantuntijamme antavat vinkkejä suunnitelman tekoon ja hyviin aineiston hallinnan käytänteisiin.